Aina turvallani. Moi. No moi! Mars. Jee, Mars. Kitana vahvistin pojille. Paljon. Se on tasaraha 1000 markkaa. Kato, se on ihan... Osari. Se on kyllä käteisinto. Saku ei kaiva puut. Se on neton netto, että siitä lähtee. Vas tossa. No ei tossa ole vielä paljon mitään. Et se putos purkka taas, kato. Niin, hakekaa hei pojat pankista lainaa, niin sillähän sitä selviää. Missä on pankki? Tuossa 200 metrin päässä tietä alaspäin. Onko se kaukana? No, ei se nyt niin kauan. Onks 200 metriä pitkä matka? No. Jee, pankkilainen. Jee, pankkilainen. Karu äijä. Karuletti. Saku ei, missä meni? Siika ei liikennevalta. Paino. Ei sun mun puut. Älä nyt näet sormit. Ei kamaa. Enää nyt sopii. No se on sun letissä. Ei! Älä nyt pikku. Hei pojat. Mitäs täällä ovisummeri soi? Teillä oli laina. Joo, Asioita. tonni. Tulkaa sisään, jutellaan asiasta. No niin, vai pankkilainaa? Mikä se on poikien henkilökohtainen rahatilanne ensinnäkin? Ihan all right. No sehän on hyvä. Käydään... No niin. Siika. Käydään läpi tässä muutamia asioita. Onko teillä työpaikat? Ei, mut Sakun mutsi on duunis joka päivä. Mutsi duunis. Entäs... Ja tiliasiat, onko teillä käyttötili meidän konttorissa? Käy tilkänä. Okei. Joo. Oi, Mikälainen summa? Summa olisi kyse. 100 tonni. 1000 markkaa ja takaajia löytyykö? Ei tuo takana ketään. Niin, Mulla on joo. 2 liikenteessä. Joo. Kuulkaas hei, kyllä tänä päivänä on tilanne se, että ensinnäkin pitäisi olla säännöllinen työ, säännölliset tulot, tili meidän konttorissa, että... Hei pojat! No voi vittu. Pojat! Kato nyt. Hei pojat! Hei. Mulla olisi semmonen idea, että käytte tuossa työvoimatoimistossa, joka on aivan 100 metrin päässä ja palataan sen jälkeen asiaan. Onks 100 metriä paljon vai vähän? No se on hyvin kohtuullinen matka. Tilaa ja taksi. No joo. Karu äijä, karu. Hei! Työvoimasto. Missä sä oot oppinut lukee? Limassa. Ja työnhakureissulla pojat. Niemi. Jee. Minkälaista työtä on kiikarissa? Ja mitä? Hei, annaks mun purkkapot. Mitä vaan. Aha, no niin, no niukkaahan tämä on, mutta eikö jotakin kebab-ravintola hakee työntekijää? Kebab toimii. Onko teillä alan kokemusta? Sakun mutsi on duunis koko ajan. Aha, ja vakituiseen työsuhteeseen. Viikko on maksimi. Meillä on maanantaina reeni. Vai niin? No Sammonkatu 14 on tämä osoite. Minä olen... Joo. Onks tää sun? Oi vittu, hei. Onks tää sun kattis, hei? Joo, kyllä itse asiassa on. Anna Sakulle Batmania. Joo, ole. Okei, karua, hei. Joo. Mä oon vetänyt 4 kebabia. Todella hyviä. Jee. Hei, Spiiri! Tää on kebandia! Jee, vedä helptaa vaan, joo. Jee. Känni päälle. Hei! Älä hermoile! Juman kautta mä oon ollut puoli tuntia pois tää. Sä en oikein kännissä. Hei, ei 10 kebardista mitään känniin tuu. Kauta jätkä. Hei, ota kebab. Oho, hei. Ei mulla mene purkka. Turpa kiinni. Nyt me tehdään sillain. Mä annan teille sen tonnin käteen lähtee painelemaan. Tästä ei puhuta kellekään yhtään mitään. Ota työvoimatoimistolla ihan hiljaa. Hei, pystyt pistää 2 tonnia. Ulos! Mä oon vielä kebarin. Joo. Kipeä äijä. Siika. Dona. Onks Dona enemmän kuin Satku? En mä tiedä. Jee. Marsu. Jee. Speedi on sairaan nopea. Marsu, Marsu,